Ja aloitetaan lehdistötilaisuus. Lähdetään liikkeelle vierasjoukkueen ykköspalkoitusta Karoliina Soppela. Aika murskaavaa jälkeä ja henkilökohtaisestikin 10/10 ja yhdellä kunnarilla. Niin omat kommentit tämän päivän pelistä? No, olen ehkä erittäin tyytyväinen siihen, että miten tultiin tähän peliin eilisen jälkeen. Että ennen oli meille vähän vaikea, niin tultiin hyvällä energialla tähän päivään ja pelattiin kyllä ulkona tosi hyvää peliä. Sisällä saatiin paljon onnistumisia laajasti. Teillä oli aika raikasta lyöntipeliä, keskipalloa paljon, niin mitä se mainitsit tuon eilisen siinä, niin verrattuna eilispäivään, niin kuinka iso ero oli pelissä? No olihan siinä paljon eroja ja sitten ehkä huomasitte, oli ehkä tarkennettu tietyt paikat ja näin, että oli ehkä semmoinen selkeys myös siinä pelissä tänään läsnä. Selvä, kiitoksia. Siirrytään kotijoukkueen ykköspalkittuun, Anna Suominen. Tänään ei pistetä heronnut munamarkkinapelistä, mutta omat kommentit itse pelistä. No, ekalla jaksolla olisi voinut olla mahdollisuus saada se jakso, mutta ei sisäpelissä sit saatu mitään. Ja, no, toisesta jaksosta en sit sanonutkaan mitään. Selvä, kiitoksia. Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitoksia teille. Siirrytään vierasjoukkueen pelijohtoon. Saku Alatalo. Sisäpeli varsinkin aika hyvällä tasolla ja totta kai ulkopeli Jyskä sai 2 juoksua, niin kommentit päivän pelistä. Hyvää ulkopeliä ja minun mielestä pelattiin sisäpelillisesti. Laadukkaita lyöntejä lyöttiin tänään paljon ja mun mielestä jäi meillä 3-4 juoksua ekalla jaksolla ottamatta sitten, että vähän sitä niinkö lyöjä, mailamies, eteniä komppoo, niin pitää parantaa vähän epänormaaleja juttuja, että missattiin noita, mutta oltiin kyllä hyviä lyömään tänään palloa väliin, että etukautta ei taidettu pelata kuin kerran ja sitä kautta se toimii. Ja ulkona niin taisi kaveri jäädä tuossa ekalla jaksolla 0-3 tilanteeseen, niin pitää olla tyytyväinen siihen, että se oli semmoista rauhallista pelaamista ja 3 pistettä päävastustajalta, niin oikein mukava homma. Kiitoksia. Siirrytään Sami kommentteihin. Tämän päivän peli, väki oli hyvin yleisöä, mutta pisteitä ei heronnut matkaan. Summa peliä. No, ensinnäkin harmittaa suunnattomasti, tosi hyvin porukkaa paikalla ja me esitään tuommoista, mikä toi eka jakson peli oli, niin eihän vastustajan tarvinnut mitään vastustajat pois, pelasi tosi hyvää ja laadukasta peliä, mutta ei niiden kummostakaan tarvinnut tehdä. Et meille, jos vastustajalla osuisi keskipalloon, niin meille ei osunut hyvä kuin pallo. Et päällimmäisen niin pettynyt. En tiedä mistä johtuu, pitää varmaan katsoa pelijohtajan peilin valmistautuminen, onko mennyt ylilatauksen puolelle, mutta tässä hetkessä en pysty muuta kommentoimaan. Selvä, ei venytetä turhaan. Kiitoksia molemmille ja päätetään lehdistötilaisuusta. Yes.